Hän on Sofia. Ja minä olen Sofian kummisetä Klaus Saksasta. Sofia rakastaa, kuten miljoonat lapset ympäri maailmaa, saksalaisten Grimmin veljesten satuja. Lukeekohan hän niitä joskus alkuperäiskielellä? Kuka tietää? Näyttelijän uralla vieraista kielistä on joka tapauksessa paljon hyötyä. Niinpä, tietenkin Sofia haluaa nyt tanssijaksi ja tanssikouluun Wieniin. Tämän maailman näyttämöillä tanssiminen onkin paljon jännittävämpää kuin näytteleminen. Eli sittenkin laulajan ura. Tiesitkö muuten, että monet tutuista lastenlauluista ovat alun perin saksalaisia? Niin ovat myös Sofian lempilaulut. Rakas kummisetä. Tänään meidän piti etsiä koulussa 16 saksalaista kaupunkia ja ratkaista jokaisessa yksi jännittävä tehtävä. Saamme tietää, kuinka monta kuuluisaa keksijää, asiaa, muusikkoa ja kaikkea muuta on kotoisin Saksasta. Opin tänään, että saksa on Euroopan puhutuin äidinkieli. Yli 100 miljoonaa ihmistä puhuu saksaa äidinkielenään. Wow! Kyllä vain, Sofia. Monet saksalaiset yritykset, hotellit ja instituutiot palkkaavat ulkomaalaisia kesätöihin. Sinun pitää vain ottaa selvää ja lähettää se hakemus ajoissa. Sinulla on varmasti mukavaa. Koet paljon ja voit tienata vähän rahaa. Uusiin vaatteisiin? Kenkiin? Tienata vähän rahaa. Käsilaukkuihin? Voit tienata ja säästää vähän rahaa myöhempiä opintojasi varten. Mutta minä haluan käydä ostoksilla Saksassa. Lass uns noch einmal
Hei, haloo. Käytit kaikki kovalla työllä ansaitsemasi rahat uusiin vaatteisiin ja uusiin kenkiin? En. Puolet on second hand liikkeestä. Sofia, muista opintosi ja säästäminen. Sofia on nyt lukiossa. Vielä 3 vuotta ylioppilastutkintoon. Tai oikeastaan vähän enemmän, jos hän lähtee sitä ennen vaihto-oppilaaksi Saksaan. SSYL eli Suomi-Saksa-yhdistysten liitto tarjoaa edullisia oppilasvaihtoja 4 viikoksi tai vuodeksi. Mutta arvaa mitä? Weißt du was? Mitä luulet? Kuka on Sofian kanssa samassa lukiossa? Saksan suurlähetystö Helsingissä, Goethe-institut Finland, Aues-säätiö, saksalaisen koulun osaamiskeskus ja muutamat muut organisaatiot Suomessa tukevat suomalaisia Saksan lukioita ja tarjoavat säännöllisesti jännittäviä projekteja ja tapahtumia. Ääni. Jo. Ole hyvä. Und action. Tada! Das war mein Lieblingsprofil diese Woche. Cut, kiitos. Näillä kielileireillä voi paitsi parantaa varsinkin suullista kielitaitoaan, myös kokea todella paljon ja tutustua muihin Saksan lukioihin koko maasta. Ja mitä luulette? Kuka muu oli kielileirillä? Kerron teille salaisuuden. Tällä leirillä Rasmus ja Sofia suutelivat ensimmäisen kerran. Ei hän. Ei se ollut ensimmäinen suudelma, mutta enempää sinun ei tarvitse tietää. Et kuitenkaan voi olla kertomatta muille. Saksan kielidiplomi. Suorita tämä maksuton koe ja saat kansainvälisesti tunnustetun todistuksen saksan kielen taidostasi. Ja sinun ei tarvitse tehdä enää muita kielikokeita, mikäli haluat opiskella myöhemmin saksalaisessa yliopistossa. Onneksi olkoon, Sofia. Hienosti suoritettu. Sofian unelmien auto tulee Saksasta. Senkin hän jo tiesi. Mutta että Saksasta tulevat Mercedeksen lisäksi myös BMW, Volkswagen, Opel, Audi, Porsche ja muita automerkkejä. Sitä hän ei vielä tiennyt, ennen kuin nyt. Babelsbergin elokuvastudioilla tehdään muuten myös joitakin Hollywood-elokuvia. Esimerkiksi Tom Cruisen tähdittämä Mission Impossible 3 tai Cloud Atlas, jossa näyttelee Tom Hanks, on kuvattu osittain siellä. Kuten myös Quentin Tarantinon Inglourious Basterds.
Saksalaiset diplomi, kandidaatin ja maisterin tutkinnot ovat kansainvälisesti hyvin arvostettuja. Saksassa opiskelu siis kannattaa. Lisäksi opiskelu on monissa huippuyliopistoissa maksutonta ja moneen otetaan sisään ilman pääsykoetta. Dankeschön, Dankeschön, vielen Dank, hey, sind best! Suomi, Ruotsi, Englanti. Okei. Mitäs muuta osaat? Sujuvasti saksaa. Erittäin hyvää. Opinnot Saksassa ja jo työkokemusta. Sofia, me otamme sinun yhteyttä. Es geht unsere Zukunft, überleg dir gut, welchen Weg